Matsilokit jää. Jos tuntuu kaatopaikan kaipuu, palaa lokki koti, oi oi oi. Sama alusta. Lokki, lokki, minne lennät, nokassa kalan pää. Paksa lapset ja vaimo lokki jää. Jos sä yhdistät noin, niin sit oikeesti tulee akapella. Niin. Kaanonissa akapellaa. Oliko sulla jotain versioita? Ei kiitos. En mä oota meidän taustalla. Ottakaa Arja. Ja sit on... Mikä mula-mula-hainen? Miten se menee se biisi? Mikä? Mulkku, mulkku. Ja kiipes langalle. Lisänen lankka. Langhämä. Mulkku vei. Hämähä mulku vei. Joo. Hämälän mulku vei. Eiku, mitä se? Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Ne hämmästyttää, kummastuttaa pientä mulkkua.